Remo täällä ja tervetuloa pikaiseen viikon joukkueen videoon, missä on myös noin 1900 tilaajan giveawayn arvonta, kuvattu heiluvalla, ja pelaajan poisantaminen kuvattu Elkatolla. Tämä on myös kuvattu Elkatolla, jos ette mahdollisesti tienneet. Viikon joukkue 16 järjestyksessään. Tämä nyt ei teknisesti ottaen ole vähän niin kuin, on tämä viikon joukkue joo, mutta nämä korttiluokat, tai siis nämä pelaajat, mitä täällä on kortti pelaa, pelaajakortit, eivät ole normaali hut live, vaan täällä on ihan uusi korttiluokka. Mäkin olin silleen ekaa kertaa, kun mä näin nää, niin olin silleen, että wow! Siis nämä näyttää eniten FIFA-maisilta korteilta, mitä on ikinä NRissä nähty, kun katsoo tota kortin alaosaa, missä toi tulee tommonen, huomaatte, tommonen kulma. Se ei ole niinku tasainen se kortin alaosa, vaan siihen tulee tommonen kulma, että ollaan menossa siihen suuntaan nyt sit nähtävästi hyvä vaan sinällänsä. Mutta tää on sama systeemi kuin viime vuonna, paitsi että nyt ne oikeesti jakso tehdä omat korttiluokat näille. Ja tää uusi korttiluokka on nimeltään kansainvälisten otteluiden tähtipelaajat. Eli vähän niinku IPOTK. Elikkä siinä on jo 5 kirjaaminen lyhenne, mutta ei se haittaa. IPOTK, niin ne kelpaa. Elikkä näitä kortteja tulee nyt näistä nuorten MM-kisoista. Oletettavissa on, että niitä tulee vielä vähän lisää sitten finaaliviikonloppuna. Ja sit niitä tulee MM-kisojen osalta. Elikkä kun viime vuonna tuli HUT Liveä nuorten MM-kisoista, sit tuli ottelun tähtipelaajakortteja aikuisten MM-kisoista, niin nyt ne yhdisti nää ja teki niistä oman korttiluokan. Ihan järkevää, kun ei toi lippu oikeastaan olisi sopinut melkein. Ja nythän täältä näkee jo oikeasti, että kuka on slovakialainen ja kuka on venäläinen, niin kuin viime vuonna ei nähnyt kyllä todellakaan, mutta ongelma ratkaistu. Ja tää viikon joukkue sisältää semmoset äijät kuin Jake Virtanen, Mitchell Marner, Timo Meijer, Jesse Puljujärvi, Pavel Zacha, Mikko Rantanen, Sonny Milano, Ryan McInnes, Christian Dvorak, Evgeni Shveshnikov, Alexander Truue, Dmitry Timashov, Jakub Zborilohan alkoi kolmosesta suoraan, Patrick Meyer, Ivan Provorov, Joe Hicketts, Joni Tuulola, Jonas Siegenthaler, Linus Söderström ja Mackenzie Blackwood. Voisi näistä pelaajista sen verran sanoa, että okei, on täältä taas tämmöset vähän tämmöset, oho, jääty. Mutta siis mitä mä olin sanomassa, niin täällä on, huomaatteko, että täällä on 2 kanalaista hyökkääjää, kanalainen pakki ja kanalainen maalivahti, eli 4 yhteensä. Kun taas, mitä täs nyt? Hei, nyt se jäätyy taas, mä poistun täältä. Voi jumalauta! Okei, eli mä en saa katsoa maalivahteen enää. Okei. Joten kanalaisia siis 4, jenkkejä on sen 3. Ja muun maalaisia on sitten, no, vähemmän on suomalaisiakin 3 muuta. Mut muut sitten niin, koska tää hutti on nyt semmonen, että vaan niitä pelaajia täältä löytyy, joille on se pelaajakuva annettu. Ja joillakin joukkueilla niin niitä ei paljon löydy, ja siksi Alexander Truue esimerkiksi oli koko Tanskan joukkue ainoa, jolla oli pelaajakuva, joka on hutissa, joten se on läntätty tänne. Valko-Venäjällä ei ollut yhtään. Täällä ei ole yhtään valko-venäläistä. Ja sen lisäksi niin oli vain 2 ruotsalaista, Timashov ja Söderström, ja ne on molemmat täällä. Ei yllätä taaskaan, mutta jostain niitä pitää niitä repiä. Ja sitten siis todellakin ensinnäkin, jos te mietitte, että missä on Aho, missä on Laine, missä ne on. Siis tässä on nyt kyse siitä, että EA tietää, että keitä tänne kannattaa laittaa. Ja tänne on laitettu tähän jengiin lähtökohtaisesti, kun näihin kisoihin lähdettiin, kiinnostavimmat pelaajat. Niin kuin NHL-scouttien mielestä, ketkä sitten löytyy vielä täältä hutistakin vielä siihen päälle. Ja kyllä se näkyy täältä. Et esimerkiksi pakistossa, niin täällä ei ole oikeastaan mitään muuta semmoisia huippulupauksia kuin Provorov. Ja kun mä veikkailtiin noita, että keitä tässä jengissä tulisi olemaan, niin mä veikkasin Meyerin oikein ja Tuulolan oikein. Ihan vaan sen takia, koska ei vaan ole niitä pakkeja paljon niin kuin muilta mailta kuin Kanadalta. Niin kuin näissä peleissä mukana kauheassa määrin, niin siksi niitä täältä löytyy. Toki olisi tänne voinut jenkeiltä laittaa joku Brandon Carlon tietysti, mutta esimerkiksi Tuulolla kai Suomelta ainoa, samoin Sporen, siis näin se menee. Meyerkin niin ainoa Slovakialta. Itse asiassa onko Slovakialta muuten muita edes pelaajakuvalla? Ei varmaan ole, koska Meyer on täällä ainoana slovakialaisena. Kaiken kaikkiaan. Se oli kyllä kumma, että Puljärvelle niin kuin jäi paikka tänne.
Ja totta kai kattokaa näitä kokonaisuuksikin sitten vielä, että no mitä täällä kokonaisuudet, siis ei kyllä Puolujärvi paljon paremmin on pelannut, joku Tsakka pelannut yhden pelin siihen mennessä, kun tää Totvi tuli. Siis joo, peruskorttien kokonaisuudet ja plussat niinku vaihteli näillä pelaajilla. Plus kutosesta, mikä oli Sony Milanolla ja Jonas Siegenthaler oli plus 6. Ja Mitchell Marnerilla oli plus 11. Siltä väliltä vaihteli. Suurimmalla oli plus 10, 98. Ja näin ollen. Elikkä vaan yksi yli 85 ja se on 86. Mä kattelin noita hintoja, että vielä tänäänkin niinku Virtanen joku 200 tonnia, Marner joku 130 tonnia. Mitä helvettiä? Ei nää on hyviä nää pelaajat oikeesti. Vaikka tää on luistelu 90, 95 nopeus täällä Marnerilla, mutta silti. Mitä muuta sillä on? Ei mitään. Tään oikein, no ehkä laukaisuvoimaa. Hirveä lämäri muuten se pisti tuossa Ruotsiin vastaan, vaikka noin lyhyt vipuvarsi. Siis ihmeessä, jos te olette nyt nuorten MM-kisa fiiliksissä, niin ostakaa näitä pelaajia. Ostakaa Rantanen, ostakaa Puljujärvi, ostakaa Tuulon, ostakaa ne ja pelatkaa niillä, koska jos se on teidän mielestä kivaa, mutta ei se auta teitä voittamaan pelejä ykköstivarissa sen enempää kuin niitä muitakaan, ellei te boostaa niitä, mikä on oikeastaan vähän niinku turhaa, koska siis ne boostit vaan katoilee ja katoilee joka pelien jälkeen, siis mitä siihen jää. Ja sitten joka paikassa niin nämä kokonaisuudet huomaa Puljärvi toisiksi huonoin hyökkääjä. No joo, mitäs tässä nyt sitten peruskortteilta näyttää niin kuin nämä boostit aika lailla melkein, paitsi Marneri nousi sieltä kaikkien yli silleen kuin varkain. Mutta kaiken kaikkiaan niitä joukkoja on itse asiassa vähän parempi taso kuin se viime vuoden vastaava tähän aikaan. Siellä oli kyllä vielä heikompaa sakkeja. Ne oli vähän sekopäisiä plussat siellä. Kun täällä on kaikilla tasaplussat, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki on vähän yltiönopeita. Ja kaikilla on hirveät laukaisujen voimat, koska niin se sen mä loin haluaa, että niissä junnuliikoissa tehdään ne statsit, niin sittenhän se tehdään niin. Kaikilla melkein luistelu paras statsi, mikä täältä melkein näitä Shane Maloin tekemiltä korteilta löytyy. Ja sitten jotain muitakin, niin kuin Tuulola ja Puljärvi, mutta semmosit korteille, mitkä sveitsiläiset tekee, niin Siegenthaler niinku ei kuulu joukkoon enää niin sanotusti. Mut nää kaikki muut aika lailla. Mut tota, katsotaas mitä kortteja tuli tällä viikolla siis yhteensä. Tää oli tosi hiljainen viikko, mutta me tiedetään miten se tulee päättymään. Siinä 3. tai 4. päivä EA tulee julkaisee kasan potkeja ja kasan merkkipaaluja. Siis niitä tulee niin törkeesti. Ensi viikon joukkueessa pitäisi esitellä jotain yli 60 pelaajaa, tai siis listata ne. Koska HutPlazasta löytää ne statsit. Muistakaa siis, näidenkin pelaajien yksityiskohtaiset arvioidut statsit löytyvät kaikki HutPlazasta. Linkki sinne ja siihen viikon joukkueeseen löytyy deskistä. Kaiken kaikkiaan niin hiljainen viikko ja tulisi yhteensä nämä 2 ipotkia ja 4 junior flashbackia. Muuten, mitäköhän tulee huomisaamuna flashbackinä? Mä voisin heittää tämmösen hauskan ennustuksen tähän. Ja sit kaiken kaikkiaan niin tuli sit vielä yksi throwback. Se tuli Danny Heedlistä, koska 50 in 07, siis ei jää oikeesti pokkana, vaan pisti siihen bannerinkin 50 in 07, silleen, voi jumala, on ne kyllä äijä siellä EA:lla. Mutta näistäkin löytyy siis statsit sieltä ja katsotaas nyt tästä siis tämä listaus, ensin nämä muut, kaikki noi junior throwbackit, mitkä on ihan huonoja. Elikkä tästä niinku tää viikon joukko, niin tässä ei oikeastaan näitä pelaajia osaa loppu tätä selitystä, mutta ei siis noin pisteet ei kyllä huikase ja noin kaikki massa siellä, kohta katsotaan noin nuorten MM-kisapelaajien pisteet, mutta Heedli pitäisi olla hyvä, mutta ei sitä tiedä. Jotkut on sitä mieltä, että noin flashbackit ei vaan toimi. Mutta teoriassa Heedlin pitäisi saada tommonen pistelukema sinne. Ja teoriassa se on 97 hutin ulkopuolella. Teoriassa ja teoriassa. Mutta aika moni juttu tehdään teoriassa. Käytän toista vähän. Ja siis top 1% Heedli siis myöskin. Miksipä se ei. Sit piti esitellä myös toi tammikuun unelmajoukko. En mä muista laittaa sitä otsikkoonkin siellä. Mutta puhun sit vasta tässä vaiheessa siitä. Mä tein tuosta äsken, mulla ei ole nyt mitään niinku statsia tässä esille, mä en muista näitä edes, mutta mä muistan, että hyökkäyksen keskiarvo oli ainakin 86,8. Ja sit mä en muista, mä en laskenutkaan sitä puolustuksen keskiarvoa, mutta siellä on, tää ei siis oo, jos mä tekisin, mä saisin valita kaikista pelaajista, niin tää ei oo se, miten mä sen tekisin, koska noilla pelaajilla on hirveet kuntotasoerot eri etiössä, ja sit mä ottaisin vähän parempia aloittajia sinne oikeesti, mutta jos saisin valita kaikista. Mutta tää on tehty silleen, että oikeassa laidassa on ne parhaat leftit, joilla on alle 80 aloitukset, ja sitten
vasemmassa laidassa on parhaat raitit, joilla on alle 80 aloituksessa sentteriosaston parhaat kaiken näköiset pelaajat, joilla on yli 80 tai 80 aloitukset. Ja sitten siellä on Ovechkin, Stamkos, Seguin ja Perri. Ehkä mä tosta Perristä luopusin, jos mä tekisin sen itse. Mutta tää on tehty niiden pisteiden ja noiden ROV-kokonaisuuksien osalta. Sitten siellä oli sentterinä Lecavalier, Crosby, Datsuk, Davis. Ja sitten oikeassa laidassa oli Heatley, pomppas sinne asti. Kaikkien noiden muiden äijien ohi, Tarasenko, Kane ja sitten vaan Mark Savardikin. Sitten mä en tiedä, onko mä varma, että ottaisinko mä oikeastaan mitään noista flashbackeista. Jos mä ottaisin, niin kyllä mä ainakin haluaisin tota Lecavalieria kokeilla, mutta ehkä nyt kuitenkin laidassa. Tai no en mä tiedä, se on 80, se voisi pelaa aina joidenkin hallin ja sitten joidenkin Movin Vyrmatan kanssa, mutta piti muuten sanoa näistä Junnu MM-kisapelaajista, että näillä on kaikilla tosi huonot kunnot. Että jos peluutatte niitä, niin peluttakaa niitä samassa ketjussa, jos ostatte näitä Junnu-pelaajia, koska täällä on kaikilla joku 75-78 kunta melkein, että joillakin on vielä huonompikin, joillakin on 70 kunta, taisi olla tuolla Truella joku 70 kunta, että huuhuu. Näin ollen. Sitten toi unelmajoukkueen pakisto, niin se näytti Thomas Carson on ihan ylivoimainen siellä, ja Gonchari flashback on ihan ylivoimainen niinku olevinaan leftin pakeista. Ja Gonchariillakin on niinku 89 kunto legittinen, että sehän pitäisi olla niinku hyvä vielä siihen päälle, ihan sama mitä tuo väittää, mutta en tiedä, jotkut on kokeillut sitä samaa mieltä kuin muistakin flashbackeista. Sitten noin muut Weber ja sitten tuo Dauti siellä peruskauraa. Leftit taas aika paljon heikompia, Kiitti ja Suter siellä. Siinä oli tämmönen pikku päivitys. Ja sitten nämä nuorten MM-kisapelaajien pisteet. Ja uutin ulkopuoliset kokonaisuudet. Kuten huomataan, niin sieltä ei paljon nouse pelaaja yli sen lukeman 80. Siellä on vielä Dimashov ja Meir on 80, mutta sen jälkeen Nada melkeinpä. Marner 82 ja sitten Provorov siellä 84, Rantanen 83, Virtanen 87. Eikä noin maalivahditkaan yltänyt 80 sitten uutin ulkopuolella, mutta siitä lähtee, että nämä, mitä mä nyt mainitsin, niin ne on myöskin ne paremmat pelaajat täältä. Jake Virtanen, vaikka silloin 78 kunto ja 78 aloitukset on okei, 78 kunto, 78 aloitukset, mutta se on, näyttää siltä, että se oli ylivoimaisesti paras pelaaja tästä viikon joukkueesta. Toki Marner saa aika paljon pisteet myöskin, se on ihan sairaan nopea, mutta silläkin on se heikko kuntotaso ja vähän heikommat aloitukset. Olisiko se 73 aloitukset ollut? Mutta Virtanen pääsi jopa prosenteille, käsittämätöntä, mutta totta. Ja sit Marnerin jälkeen Rantanen oli kolmanneksi paras hyökkäjä, mut sit sai Provorov sai vielä vähän paremmat pisteet vielä siihen päälle pakeista. Ja tossa on hirveätä massaa, tuossa huomatte jotain 4-2-5, et melkein kaikilla sama kokonaisuus huti ulkopuolellakin niillä, et niillä on mitättömät pisteerot käytännössä, ja melkein samat rovit kaikilla, et hirveätä massaa, et kaikki on melkein samanlaisia pelaajakin vielä siihen päälle, mitä tästä jengistä löytyy, noita pieniä Virtanen Marner poikkeuksia lukuun ottamatta, että ja sitten jotkut menee vielä tosi huonoiksikin vielä, niin kuin Meyer ja True esimerkiksi. Että en mä kyllä lähti suosittelemaan oikein mitään näistä, paitsi että teki sitten jonkun Virtanen Marner ja sitten jonkun Rantanen ketjun, niin kuin ketjuina näitä voisi peluttaa. Ja tietysti joitain semmoisia huonokuntoisia pelaajia voi vielä löytyä, joiden kanssa Virtasta ja Marneria voisi esimerkiksi peluttaa, mutta sitten vielä, että ne on niinku 86-85 kokonaisuus pelaajia, ne maksaa satoja tonneja sille, mitä järkeä tässä on enää. Niin siitä on hyvä lähteä siltä pohjalta, että mä sanoin, että ei kannata. Jotenka nyt voidaan siis siirtyä niiden giveaway-tulosten kattelemiseen pikkuhiljaa, koska mä en usko, että mulla oli yhtään enempää sanottavaa. Tämä vuoden osalta, ai niin hyvää uutta vuotta tietysti, hehe, se tuli tässä hirveästi, kamaa tässä. Ehdin tämän kuitenkin nauhoittaa tähän yhteen väliin, mutta mitäs mieltä sitten tuosta Suomi-Kanada puolivälierästä? Mä nyt kattelin tuon Kanada-Ruotsi-peliä ja olin silleen, että joo, mitäs tässä nyt lähtee, mutta minäpäs heitän, että Kanada voittaa 5-3 kaikesta huolimatta. Joe Thorntonin voittaja on, ja se on tämmönen kuin Mikuel Pesu PSN Kyösti 91. Jihuu, mä otin sen videolle kylläkin. Remu täällä ja tämä on se ensimmäisen giveawayn, eli Thorntonin
palkinnon antaminen pois. Voitti tämä Kyosti 91 ja tuossa oli toi viestit. Ja tässä on se sopimus jo valmiina. Ja läntetään tää tänne nopeasti, niin saatiin jotain muutakin kuvamateriaalia kuin heiluvaa 4K. Mutta hinnat noussu jopa peräti. Oikein 30 tonnia siitä. No niin, koitetaan vielä viimeisen kerran. Jos vaikka nyt onnistuisi. Ja siitä. Mitä? Jompax X, Jogi 1. Remo täällä ja ois vuorossa Ryan Johanssenin antaminen pois. Se on täällä tämmöisessä kuin HC Jomihoki puusissa ja se oli se Jogi 1, joka voitti arvonnassa. Niin minäpäs länttäsin tänne Ryan Johanssenin LPS 47, niin näin paketoidaan 1900 Dilaajan spesiaali. Ja katsellaan sitten, tää tuli varmaan viikonjoukkueen ohella, mutta ei sitä sen enempää. Onnea vaan voittajalle. Se on tuttu se edellisessä sanoa, mutta siis todellakin niin voisi tästä näyttää, miten tämä meni. Eli se meni näin. Hauskasti. Huikeaa dialogia. Eiks niin? Mut okei. Okay.